Toni Vähä ja Aava-rakennus Oy. Itse toimin työjohtajana tällä hetkellä yrityksessä. Tehdään rakennushommia. Semmoinen kuinka tarkkaan sillä pystyy seuraamaan työmaita ja kuinka tarkkaan sillä pystyy laskemaan työmaat. Suurimmat haasteet oikeastaan työmaaseurannassa oli se, että se ei ollut riittävän tarkkaa. Eli siinä saattoi olla isojakin työmaita, jotka pyörii yhtenä isona mössönä. Eikä sitä huonossa työmaassa tai jos oli ongelmia, niin sitä ei löytänyt sieltä suoraan, että mikä kohta siinä pitkässä työmaassa on mennyt penkin alle. Ja tämä Fondioni sitten tarjosi sen mahdollisuuden, että se nähdään tuosta, että siinä on jätkillä mennyt pieleen tuossa vaikka sisäkaton teossa nyt jostakin syystä. Meillä oli kilpaileva ohjelmistojärjestelmä käytössä. Sen perusteella se olikin sitten helppo alkaa keskustelemaan tästä uudestaan. Tiesi, että mitkä oli ne tavallaan vaikeudet siinä vanhassa ja ongelmat, mistä ei vain löytynyt ratkaisua. Ja Fondion kyllä tarjosi heti sen ratkaisun niihin asioihin. Isona erona myös tähän edelliseen ohjelmistoon, mitä käytettiin, niin on tämä, että kaikki on niin muokattavissa ihan minun tietokoneen päästä. Eli jos joku arvo muuttuu, huomaan, että jotakin pitää muuttaa, niin mulla on mahdollisuus se muuttaa ilman erillistä yhteydenottoa ihan mihinkään. Hyvinkin yksinkertaisesti sieltä otettiin yhteyttä ja sovittiin aikataulut. Niitä oli muistaakseni 3 tai 4 ennen kuin oikeastaan alettiin pumppaamaan tuossa systeemiä, niin 3-4 aloituspalaveria ja sitten totta kai toimitettiin oma laskenta-aineisto sinne, jonka kautta oli helppo tehdä sitten semmoinen aloituspaketti meille. Meitä on 2 käyttäjää, oli aluksi, nyt meitä on jo 10. Sehän on sujunut erittäin hyvin, että itse asiassa tuossa viime viikolla päädyttiin laajentamaan tätä meidän yhteistyötä Fondionin kanssa, eli tätä ohjelmisto-osuutta laajennettiin. Jos joku näkymä tai joku askarruttaa, siihen on tullut päivitys tai joku, ettei ehkä heti pääse kiinni, niin siellä on ihan nappi, mistä voi painaa niin sanotun apupyynnön sinne. Ja oikeasti sieltä soitetaankin ja kysytään, että onko mitään mielessä, joka ehkä voisi tarvita keskustelua, niin se on helppoa ja yksinkertaista. Rakennuslaskennan tarkkuus ja sitten jälkiseurannan tarkkuus on ne, mitkä on ne isoimmat asiat, mitkä on muuttunut edellisestä. Ja ollaan huomattu tietyt työvaiheet, mitkä on jatkuvasti syystä X laskettu hieman alakanttiin, niin ne löytyy sieltä aika nopeasti sitten, kun jälkiseuranta on tosiaan sillä tarkkuudella, että tietää tasan tarkkaan, missä se homma on sitten vaikka mennyt pieleen. Helppoa. Niin se on oikeastaan, ei mitään muuta. Helppoa käyttää ja ihan semmoinen ihminen, joka kykenee käyttämään niin älypuhelinta, niin pystyy tekemään nämä omat merkkaukset. Puhutaan siis laajennuksessa niin työntekijöistä, mihin se laajentuu. Kerätkää kaikki data, mitä on, ja siinä vaiheessa ottakaa palaveri ja kehittäkää sitä ehkä ajan kanssa sitä asiaa, niin sitten siitä tulee kerralla todella käytännöllinen ja hyvä.